Moi kaiken karvaiset ystäväiseni. Tänään minä aion kertoa teille tarinan isosta ja mahtavasta henkilöstä nimeltä Mikko Välimaa. Mikko oli tunnettu hänen täräyttelytaidoistaan ja hurmasi naisen kuin naisen. Mikolla vaan oli synkkä puoli, kun tuli yö, Mikko meni hltv.orgiin. HLTV-orgissa hän puhui suoraan sanoen ihan helvetisti ripulipaskaa tiimitovereistaan kuten Taneli Veikkolasta. Tanelilla oli koira mutta ei yhtään lasta. Mikko keksi tästä kirjoittavansa HLTVlle näin. Tanelilla on pikkukoira, jota hän kuulemani mukaan panee yötpäivät haen nyt lisää hampurilaisia BRP. Tanelin hyvä ystävä Tomi Lurppis-Kovanen kertoi hänelle, että oli nähnyt Mikon puhuvan Tanelista ripulipaskaa hänen selän takana hltv.orgissa. Siitä Taneli raivostui ja lähti pyörällä Välimaan kotiin Tomi Lurppis-Kovanen tarakalla kyydissä. Vrum vrum. Taneli ja Tomi eksyivät ja siitä alkoi heidän todellinen selviytymistarina. Tässä tarinaa itse Tomin kertoen. Tapaa tämän stagin kokoinen alue, että tämmönen 5x5 metriä, niin ei sieltä mitään saa enää siihen aikaan. Oli siellä autovuokraa, mutta se oli mennyt kiinni jo tunteja sitten. Sitten lähdettiin johonkin Dösään, minkä lentoyhtiö hommasi. Siitä kesti varmaan 45 minuuttia päästä sinne takaisin Norrköpingiin, eli täysin vastakkaiseen suuntaan. Okei, Tomi, ole hiljaa, ketään ei kiinnosta. Lopulta Tomi ja Taneli saivat vuokrattua auton ja he lähtivät ajamaan kohti Mikon asuntoa. Matkalla he lauloivat ja leikkivät eri sanaleikkejä. Pian vastaan tuli liftari, joka näytti aivan Aleksi Jallilta. Lurppis ja Taneli pysähtyivät ja kysyivät mieheltä. Aleksi, mitä sä täällä teet keskellä? Ei mitään, tuu nyt äkkiä kyytiin, niin saat Red Bullia. Aleksi tuli äkkiä kyytiin, mutta hänen epäonnekseen hän huomasi, ettei takakontissa ollut mitä tahansa Red Bullia, vaan punainen Jari Bull Mentula. Siihen Jalli kysyi. Are those Red Bulls only for the commercials, or can you actually drink them? Ei saa, mutta Bulli varmaan voi tarjota sulle vähän rahkaa. Fuck. Sanoi Allu ja hyppäsi ikkunasta ulos ja halvaannutti itsensä. Tästä tosin Lurppis ja Taneli ei välittänyt, koska Taneli ei pelaa Ensessä ja Lurppiksen mielestä Ense on top 10 joukkue ilman Jallia. Lurppis ja Taneli pääsi vihdoinkin Mikon asunnon luo ja koputtivat oveen. Hello, it's me. Painokaa vittuu tai tuun ampuu teitä kovaa päähän, on nimittäin nuori osuja. Tanelia ei pelottanut ja hän ryntäsi sisään ja näki pelokkaan Mikon hampurilainen vasemmassa kädessä ja pistooli oikeassa kädessä, osoittaen hänen omaa ohimoa. Mikko, älä tee sitä. Miksi en tekisi? Elämälläni ei ole enää mitään tarkoitusta. Siihen Tomi Lurppis-Kovanen huusi. Mikko, sinä olet minun elämäni tarkoitus, en ole ennen uskaltanut sanoa sitä sinulle. En voi elää ilman sinua. Ja sitten Tomi Lurppis-Kovanen ja Mikko Xarte Välimaa suuteli kiihkeästi Tanelin katsellessa. Mikko, minä rakastan sinua ikuisesti enkä koskaan enää jätä sinua. En minäkään sinua, rakas.